kun tulee. Jes, hei, tosiaan tervetuloa kaikki tähän meidän Performance Max-webinaariin tai tuttavallisemmin PMax-kampanjaan. Ja ketä täällä höpisee? Mä oon Tommi Heikkilä ja tosiaan kollega on täällä Jaspal Singh ja me toimitaan tässä Evendu-markkinoinnissa sitten maksetun mainonnan parissa ja tituleerataan itseämme nörteiksi sillä tavalla hyvässä merkinnässä. Ja ollaan molemmat tosi kiinnostuneita kaikkeen niin kuin maksettuun mainontaan liittyvästä. Ja voisin melkein väittää myös Jaspalin puolesta, että kumminkin Google Adsilla on semmoinen tietty erikoisasema meidän sydämessä. Ja tosiaan tällä Evenroll-markkinoinnin puolella niin autetaan pk-yrityksiä kasvamaan digikanavissa ja hoidetaan tai kehitetään sitä niin kuin, digitaalisen maksetun mainonnan kautta tapahtuvaa asiakashankintaa ja useassa kanavassa, mutta sitten kyllä tämä Google on niin kuin sanottu meidän sydäntä lähellä ja myös tässä yritystoiminnassa yksi tai niin kuin isoin yksittäinen kanava ja sitä kautta sen kanssa tulee myös pelailtua ja leikittyä suhteellisen paljon. Tämän päivän agendasta niin käydään lyhyt alustusaiheeseen. Sitten katsotaan vähän, mitä sieltä alustalta löytyy. Rakennetaan yhdessä PMax-kampanja. Ja ennen sitä vähän katsotaan, että mitä tulee huomioida ehkä jo ennen kuin lähtee sitten rakentamaan sitä kampanjaa. Vähän tämän webinaarin kulusta lyhyesti, niin saa mielellään chattiin esittää kysymyksiä ja ei tarvitse pelätä, että keskeyttää, koska aihe on niin monipuolinen, että sitten jo monesta niin kuin pienestä yksityiskohdastakin, jos miettii vaikka vaan pelkästään hintatarjousstrategioista, voisi pitää ihan oman webinaarin, ja ehkä jossain vaiheessa pidetäänkin, mutta et sen takia, että jos jostain asiasta haluaa vähän niin kuin syvällisemmin tietoa tai jotain kysymystä, niin esittäkää siinä ihan vapaasti. Pyritään tekemään sillä tavalla, että toinen meistä seuraa chattia, kun toinen höpisee. Ja jos kysymykset liittyy jotenkin siihen, niin kuin, mitä silloin just käsitellään, tai siitä lähistöltä, niin otetaan ne heti sitten siihen vastaukseen. Käydään läpi, jos ne on vähän aiheen ohi tai yleisempiä, niin pyritään sitten vastaamaan niihin lopussa, että ollaan siinä jätetty sitten aikaa niin kuin kysymyksille. Että sillä tavalla niin kuin te saatte tästä eniten irti, jos vähän olette aktiivisia ja interaktivoitte meidän kanssa ja kysytte vaan rohkeasti niin kaikkeen en lupaa, että meillä on vastaus, mutta yritetään ainakin. Ja vähän lyhyesti, että mikä ihmeen PMax, eli tämähän on tämmöinen suhteellisen uusi, ei ehkä enää niin uusi Googlen kampanjamuoto, eli onko se nyt maksimituloskampanja suomeksi, se ei ole koskaan jäänyt mun päähän, ja Performance Maxkin on aika semmoinen niin kuin vaikea meikäläisen kielelle saada niin kuin fiksusti ulos, niin se on meillä nyt tavallisesti jäänyt vaan PMaxiksi. Tämä on tämmöinen älykäs kampanjamuoto, joka näyttää teidän mainoksia niin kuin, läpi Googlen inventaarion. Eli niin kuin teoriassa pitäisi näyttää teidän mainoksia sitten kaikissa Googlen kanavissa, haussa, displayssä, YouTubessa ja niin poispäin. Ja tämä on tavoite- ja yleisökeskeinen, että vaikka niin kuin muissakin kampanjamuodoissa on niitä älykkäitä tekoälyyn perustuvia hintatarjousstrategioita, niin PMaxissa on vielä enemmän semmoinen niin kuin tavoitelähtöinen, eli ollaan tultu pois siitä avainsana maailmasta ja siirrytty sitten niin kuin yleisö kautta tavoitteen hakemiseksi. Ja se myös tuo semmoisia tiettyjä elementtejä PMaxiin,
Eli on hyvin tärkeää, että annetaan sitten sille niin kuin siihen omaan liiketoimintaan merkittävä oikea tavoite, mitä se myös yrittää sitten saada, jotta saadaan se menee oikeaan suuntaan. Teoriassa tämän pitäisi kattaa ostopolun kaikki vaiheet, eli Googlen mukaan PMax voisi olla semmoinen oma itsenäinen kokonaisuus, joka vaikka Displaysta ja YouTubesta siellä hakee niin kuin kylmää yleisöä, rakentaa sitä bränditietoisuutta ja sitten se lämmittää sitä yleisöä, joka on törmännyt siihen teidän mainontaan ja muissa kanavissa ja tekee uudelleen mainontaa ja sitten konvertoituu haun kautta. Ja niin kuin sanottu, teoriassa näin, oikeassa elämässä en ole vielä nähnyt, että toimisi ihan tuolla tavalla, mutta siis näin teoriassa. Mutta se on kyllä, niin kuin puhuttiin tuosta, että vahvasti tekoälypohjainen, se hyödyntää laajasti signaaleja, eli siellä on ne normaalit hintatarjouksiin liittyvät signaalit, sen lisäksi siellä on ne assetit, eli elementit, mainoskuvat, videot, niissä tapahtuva interaktio. Sitten jos on verkkokauppa ja on sitä tuotefiidiä, niin myös sen tuotefiidin tiedot tulee siihen. Ja paikkakunta. Ja Googlellahan on hyvin epävirallisten tietojen valossa niin kymmeniä tuhansia niin kuin psykodemograafisia tietopisteitä kaikista käyttäjistä, joita se hyödyntää siinä mainonnassa. Että niin kuin sanottu, teorian mukaan tämän pitäisi olla hyvinkin vahva kampanjan muoto, ja sitä onkin, mutta toisaalta sitten pitää muistaa, että Googlella on oma liiketoiminta, jonka tavoitteena on tietenkin optimoida Googlen oma mainosinventaario, ja välillä se sitten näkyy niin kuin ehkä turhankin vahvasti myös PMaxin toiminnassa. Mutta ennen kuin aletaan rakentaa, niin ehkä semmoiset niin kuin parit pointit, että mitä olisi hyvä ottaa huomioon jo ennen kuin lähdetään edes kampanjaa tekemään. Niin mun mielestä meidän näkemyksen mukaan niin markkinoinnin mainonnan tulisi aina niin kuin pyrkiä parantamaan jotain liiketoiminnan tärkeää mittaria. Eli tuomaan semmoista niin kuin liiketoiminnallista hyötyä, saamaan joku kunkin yrityksen liiketoiminnan strategian mukaista tavoitetta enemmän. Ja silloin meidän on hyvä miettiä jo ennen kuin aletaan niin kuin räpläämään tuolla Adsin puolella, että mikä meidän tavoite on. Että mikä on ensinnäkin se niin kuin yrityksen niin kuin isompi strategiatavoite ja sitten mikä on se vaikka nyt digimainonnan tavoite, miten Google Ads niin kuin ylipäätänsä kanavana istuu, mikä on sen rooli siinä ja sitten, että mikä on tämän yksittäisen vaikka PMax-kampanjan rooli sitten sen Google Ads-tilin sisällä ja miten nämä kaikki pelaa yhteen. Ja ehkä hyvä jo miettiä sitten siinä vaiheessa etukäteen vähän, että mikä on se oma vaikka hintatarjousstrategia, mitä tähän on miettinyt. Ja, eli silloin meillä on tiedossa se, että mikä on meidän se iso kuva, mikä on niin kuin Google Adsin rooli siinä isossa kuvassa, mikä on sitten yksittäisen PMax-kampanjan rooli Google Ads-tilin sisällä ja minkälaista tavoitetta meillä on sille yksittäiselle kampanjalle, koska se jo hyvin merkittävästi vaikuttaa siihen, että mitä niin kuin vaihtoehtoja ja valintoja me sitten tehdään siellä kampanjaa tehdessä. Ja tässä kohtaa on hyvä myös varmistaa sitten, että ne konversiopisteet, mitkä meillä on määritelty Google Adsiin, että ne on tämän meidän tavoitteen mukaisia. Eli jos meillä on tietty tavoite sille kampanjalle, niin sitten meillä on myös konversiopisteet
määritelty, varmistettu, että se analytiikka ja seuranta toimii, koska se on meidän tapa taas sit viestiä sille kampanjalle, että hei, tämmöisiä tuloksia me halutaan saada aikaiseksi, että vaikka sitten verkkokaupassa yleensä myynti, me halutaan tehdä myyntiä, niin silloin on hyvä myös varmistaa siitä, että se toimii se konversioseuranta, että ne myyntikappaleet, myyntieurot tulee sinne mainosalustalle ja näin voidaan sitten viestiä sille tässä tapauksessa PMaxille, että hei, me halutaan näitä lisää ja nyt sä onnistuit ja sitä kautta sitten se tekoäly ja kampanja menee eteenpäin ja lähtee todennäköisemmin sitten toimimaan hyvin. Me tullaan katsoa tätä myös niin kuin vähän semmoisen meidän oman linssin läpi, eli näitä juttuja ja PMaxia ja Google Adsia voi käyttää eri tavoin, voi olla erityyppisiä strategioita. Eri strategioilla voidaan tulla samaan lopputulokseen, mutta nämä nyt on semmoisia, mitä me ollaan testattu aika laajasti niin kuin pienemmissä tileissä ja isommilla spendeillä, ja jotka on niin kuin tuottanut tulosta niin kuin sillä tavalla hyvin tasaisesti ja johdonmukaisesti. Eli ne on meillä niin kuin hyväksi todettuja. Mutta tähän myös semmoinen varoitus, että sitten kaikki asiat muuttuu koko ajan. Että jotkut asiat, mitä ehkä tässä tuodaan esiin, voi olla puolen vuoden jälkeen sitten välttämättä ollaan vähän eri mieltä niistä. Hyvä esimerkki se, että kun PMax tuli ulos, niin Google teki siitä jonkun, muistaakseni joku 150 sivun ohjeläpyskän. Alettiin tekemään sen mukaan, huomattiin, että siitä ei tule mitään. Sitten meillä oli vähän omat setit, miten tehtiin. Se toi vähän parempaa tulosta. Perustui paljon siihen oletukseen esimerkiksi, että ne yleisöt siellä, mitkä vaikka PMaxille annetaan, että ne ohjaa sitä konetta. Mutta sitten tuli selville, että ne ohjaa oikeasti hyvin vähän, että PMax menee oikeasti sinne, minne se itse haluaa ja mistä se saa niitä tuloksia, mitä siltä pyydetään. Niin se, miten me tehdään näitä kampanjoita tänä päivänä, niin on hyvin erilainen, mitä tehtiin esimerkiksi 1,5 vuotta sitten, 2 vuotta sitten. Ja luultavasti tämä tulee myös, ei ehkä muuttumaan enää niin paljon, kun kampanja on vakiintunut ja vähän vanhempi, mutta ihan varmasti tulee muuttumaan myös ajan myötä. Ja me uskotaan hyvin vahvasti semmoiseen, niin kuin, että ne strategiset päätökset siellä mainostilillä, että mitä tavoitteita käytetään, mitä hintatarjousstrategioita käytetään, tilirakenne, kampanjarakenne, ne on hyvin iso osa siitä tulosta, mitä me saadaan. Ja sitten semmoisella niin kuin enemmän perinteisellä optimoinnilla ja säätämisellä on niin kuin vähemmän vaikutusta. Ja sitten varsinkin nyt PMaxissa, jossa niitä mahdollisuuksiakin on oikeasti tosi vähän, niin se korostuu. Mutta hyvä. Tässä oli niin kuin pieni alustus ja varoituksen sanat ennen kuin mennään tuonne kampanjapuolelle. Tuleeko tähän väliin jotain kysymyksiä? Voidaan ottaa nopsaa. Jos ei tule, niin sitten Jaspa voisi jatkaa tuolla Google Adsin puolella. Joo, tosiaan tästä webinaarista tulee sitten tallenne. Eli jos ette ehdi olla koko webinaaria mukana, niin saatte sitten tallenteen kuitenkin jälkikäteen. Hei, laittakaa chattiin vaikka P, jos käytätte PMaxia tai teillä on ollut käytössä PMax. Ihan kiva tietää, että onko tämä kuin tuttu kampanja jo. Antti ainakin käyttää, hyvä. Ja on ollut tehokäytössä. No niin, mahtavaa. Sitten ehkä jotain kysymyksiäkin saattaa jo olla, että on tullut omassa käytössä esiin, niin kysykää vaan sitten sopivassa välissä, jos ei nyt tule heti mieleen jotain. Jes, ei mitään. Jos Jespo ottaa koppiin, niin mennään eteenpäin. Jes. Laitetaan tuosta ruutua jakoon.
näkyykö tämä ruudunjako kaikille siellä chatin puolella? Mulle näkyy ainakin, ja Antti tuossa sanoi, että ärsyttää, että Pmaxissa ei näe oikein konepelli alle. Se on totta. Siihen varmaan kaikki käyttäjät on törmännyt. Ja se on ehkä vähän Googlekin sitä kuunnellut käyttäjien mielipidettä, ja sinne on pikkasen tullut ehkä lisää näkyvyyttä. Ja sitten meilläkin tuossa on sitten ainakin yksi työkalu, mitä tullaan jakamaan sitten tämän webinaarin osallistujille, joka auttaa siinä sitten, mutta siitä ehkä vähän myöhemmin lisää. Jes, Jaspa jatkaa. Kiitos. Eli ollaan täällä niin kuin Google-näkymässä. Tämä on varmaan monelle tuttukin. Ja niin kuin tuossa vähän puhuttiin aikaisemmin, Tommi kertoikin siitä, että ennen sitä Pmaxia on hyvä miettiä niitä liiketoimintakohtaisia tavoitteita. Ja kun tämä Pmax on semmoinen konversiokampanja, niin luonnollisesti meillä olisi hyvä olla konversiot siellä tehty, jotta se voi toimia tehokkaasti. Eli katsotaan eka nämä konversiot läpi. Eli täältä tavoitteet. Ja täällä on tämä yhteenveto. Sitten kun päästään täältä scrollaamaan alas, niin täällä meillä on näitä niin kuin konversioita jo tehty. Eli on hyvä pitää mielessä se, että kun näitä konversioita tekee, niin tekee niitä erilaisia ja sitten tietysti niitä tärkeitä konversioita myös. Eli jos on verkkokauppa, niin sitten teillä on hyvä, että siellä on se ostotapahtuma, eli kun Google kautta tai mainoksen kautta tapahtuu se osto, niin se rekisteröidään tänne Google-alustalle ja sinne kampanjaan. Niin on tosi tärkeää, että teillä on se siellä. Jos taas teillä sitten tulee yhteydenottoja, eli myytte palvelua, niin sitten liidit tulee tänne. Eli meillä nyt on vaikka toi kiitossivun näyttö, eli kun joku täyttää yhteydenottolomakkeen, niin sitten siellä tulee se kiitossivu, niin se tarkoittaa sitä. Ja tänne voi tosiaan tehdä niin kuin erilaisia konversiotapahtumia. Esimerkiksi jos joku vaikka klikkailee siellä sivuilla teidän puhelinnumeroa tai sähköpostia, niin siitäkin voi tehdä. Tai sitten käynyt jollain tietyllä sivulla, vaikka yhteydenottosivulla tai referenssisivuilla. Ne on vähän pehmeämpiä konversioita, mutta se antaa myös vähän dataa tänne sitten, että mitä siellä tapahtuu sit, kun sitä mainosta klikataan. Että jos niitä yhteydenottoja tai ostoja ei tule, niin pystyy sitten katsoa, että mitä muuta siellä tapahtuu. Hei, tuossa voisi ottaa tuon niin välikommenttina heittää, että konversiotapahtumia voi olla ensisijaisia ja toissijaisia. Ero on se, että ensisijaiset on semmoisia, joita kohti kampanjat optimoi ja jotka näkyy sitten siellä niin kuin konversiosarakkeessa tuloksissa. Tässä on ehkä hyvä semmoinen näppituntuma, vaikka poikkeuksia aina on, että meillä olisi, jos meillä on yksi semmoinen selkeä, niin kuin, mitä halutaan saada aikaiseksi, niin olisi vaikka vain yksi ensisijainen konversiotapahtuma. Ja sitten meillä voi olla muita sit toissijaisia esimerkiksi. Ja näin niin kuin pienempi vaara, että sekoitetaan sitä konetta. Toki on tilanteita sitten, että meillä voi olla useita ensisijaisia. Niille voidaan asettaa vaikka sitten rahalliset arvot, vaikka niillä ei olisi niin kuin oikeaa rahallista arvoa, niin sitten sillä tavalla voidaan niin kuin kertoa kumminkin koneelle, että mitkä on niin kuin ne tärkeimmät pointit. Mutta hirveän usein näkee sitä vähän niin kuin tässäkin meidän Dummy-tilillä, että kaikki ne, siellä on niin kuin kaiken maailman konversiotapahtumaa, kaikki on ensisijaisena. Ja sitten pahimmassa tapauksessa kaikki on vielä liitetty niihin kampanjoihin. Ja Google pyrkii tekemään ja tuomaan teille sitä, mitä te pyydätte, jolloin se huomaa sitten, että mitä se saa helpoimmin aikaiseksi, niin yleensä sitä se tuo. Ja sitten monesti se on semmoinen, voi olla joku
niin kuin yhteistietosivujen kattelua tai jotain muuta, niin se ei välttämättä sitten, niitä tulee hirveästi ja Google on sitä mieltä, että hyvä duuni, me onnistutaan tässä, asiakas on tyytyväinen, ja te ihmettelette, kun tuloksia ei tule. Mutta joo, se tämmöinen nopsa heitto tuohon. Sitten jos avaat vaikka sieltä jonkun konversiotapahtuman, niin sitten voisi ehkä käydä läpi sen, että mitä siellä vielä ehkä voi olla hyvä ottaa huomioon. Tuolla oli chatipuolella jollakin ei kuulunut ääni, mutta se voi kokeilla vaihtaa selainta tai kokeilla asetuksista sitä ääntä säätää. Joo, se on valitettavaa, mutta mä en tiedä oikein. Meillä on äänet mikrofoneissa täysillä ja yritetään puhua kuuluvasti, niin just tällä hetkellä ei voi sen enempää tehdä. Toivottavasti sitä ainakin niin nauhoitteessa, jos ei muuta, niin sieltä sitten kuuluu. Jes, eli nyt ollaan kiitossivunäyttö konversion sisällä, eli täältä pääsee sitten näkemään vähän tarkemmin, mitä se sisältää. Eli asetukset, eli kun se konversiotapahtuma tehdään, niin silloin sinne laitetaan nimet, arvot. Nämä ei ole kaikki ihan pakollisia laittaa, esimerkiksi tätä arvoa nyt ei välttämättä tarvitse olla siellä, mutta sille voi määrittää oma arvon. Ja sitten laskentatapa, eli jos se yksi ihminen tekee usein kertoin sen saman toimenpiteen, niin sitten se on kuitenkin aina se yksi. Ja sitten tuo klikkauskonversio-ikkuna, eli kun se on klikannut siitä mainoksesta ja täyttänyt vaikka se yhteydenottolomakkeen, niin siinä on 90 päivää tavallaan aikaa siitä klikkauksesta siihen toimenpiteeseen, jotta se Google pystyy keräämään se data. Eli 90 päivää on se ikkuna. Jos se menee se yli se 90 päivää, niin se Google ei välttämättä saa sitä konversioa tänne raportoitua. Joo, ja noissa on ehkä semmoinen, että jos miettii jotain verkkokauppaa, niin silloin toi laskentatapa on yleensä, että lasketaan kaikki, koska sama kävijä voi tehdä useampia ostoksia. Sitten monesti, niin kun, jos on joku liideä-hankinta, niin sitten lasketaan vain yksi, koska jos nyt jättää yhteydenottopyynnön, niin jostain syystä tekee uudestaan sen, niin sitä ehkä on turha sitten laskea mukaan. Ja tuohon klikkauskonversioikkunaan, niin tästä on nyt hyvin paljon niin kuin eri vähän näkökulmia, mutta jos me mietitään sitä Googlen tapaa mitata konversioita, niin ne määrittyy sen klikkausajankohdan mukaan. Eli nyt jos esimerkiksi näette Google Ads-mainoksen, klikkaatte jollekin vaikka verkkokaupan sivulle tai niin poispäin, ja sitten palaatte tammikuussa tekemään sen ostoksen, ja Google pystyy tunnistamaan teidät, niin raporteissa se ostos tulee näkymään konversiona niin kuin joulukuun puolella. Ja mikä on vähän silleen niin kuin semmoinen asia, joka monesti sekoittaa ehkä ihmisiä, kun ne katsoo niitä raportteja ja ne ei saa oikein niitä sitten pitämään paikkansa niin kuin oikean elämän kanssa tai ne vaikuttaa vähän oudolta. Niin Google mittaa aina sitä konversiota klikkausajankohdan mukaan, se on hyvä muistaa. Ja sitten tuo klikkauskonversioikkuna on, että kuinka monta vuorokautta Google seuraa sitä, että tuleeko niitä tapahtumia sen mainosklikkauksen jälkeen. Ja toisilla on idea, että ihan turha seurata sitä pitempään, että lyhyt aikaväli riittää, että eihän kukaan niin kuin välttämättä ole se mainos vaikuttanut enää ajan jälkeen. Meillä on ehkä vähän toinen näkövinkkeli tuosta, koska me pyritään antaa sille koneelle ja tekoälylle mahdollisimman paljon dataa, koska silloin se pystyy tekemään parempia päätöksiä, hakea sitä parempaa yleisöä meille. Ja silloin ehdottomasti hyödytään siitä, että meillä on pitempi se katsantaikkuna. Ja varsinkin sitten, jos on semmoinen tilanne, että se ei ole mikään heräteostostyyppinen juttu, että sitä ostotapahtumaakin mietitään pitempään, niin toi antaa läpinäkyvyyttä siitä, että mikä oli siellä niin kuin alkupäässä se
kanava, jonka kautta ne löysi teidän yrityksen tai tuotteet. Et muuten, jos se seurantaikkuna on lyhyt, niin se keskittyy enemmän siihen niin kuin viimeisen klikkauksen optimointia kohde, ja se on taas niin kuin, antaa väärän kuvan, ja sitten se on vaikeampi, varsinkin jos haluaa skaalata sitä kampanjaa ja tiliä ylöspäin, niin se on vaikea skaalata sitä viimeistä touchpointtia niin sanotusti. Ja mä oon tätä hyvin pitkään ja paljon pohtinut, ja en ole löytänyt oikeastaan semmoista niin kuin huonoa niin kuin downsidea tälle asialle. Et mun näkövinkkelin mukaan ei ole mitään semmoista niin kuin menetettävää sillä, että on mahdollisimman pitkät noi konversioikkunat. Niin jos jollain on joku hyvä pointti, niin saa mielellään kertoa. Mutta ollaan huomattu, että toi on ollut semmoinen toimiva tapa, että annetaan koneelle mahdollisimman paljon dataa, koska se seuranta on muutenkin niin kuin nykypäivänä aika heikkoa, läpinäkyvyys heikkoa ja käytännössä analytiikka ja seuranta heikkenee aika pitkälle koko ajan ainakin vielä niin kuin tällä hetkellä näköpiirissä olevan niin kuin ajan suhteen. Just niin kuin yksityissuoja-asioihin ja kaiken maailman adblockereihin ja evästeet poistuu ja niin poispäin. Niin silloin se on mun mielestä vielä tärkeämpää, että annetaan mahdollisimman paljon dataa sille koneelle, jotta se pystyy sitten oppimaan. Sitten täällä on Visa kysyy, että millaisella budjetilla kannattaa aloittaa PMAX-kampanjan rakentaminen? Mitäs Jaspa? Joo. Jos niin kuin meidän näkökulmasta miettii asiaa, niin hirveän pienellä budjetilla ei lähdetä niin kuin tekemään PMAXia johtuen siitä, että se verkostot on tai niitä verkostoja on paljon siellä Googlessa. Ja jos se budjetti on pieni, niin se ei riitä niihin verkostoihin toimimaan niin kuin optimaalisella tavalla. Eli se on niin iso se kampanja, niin se vaatii vähän enemmän bensaa, jotta se toimii siellä optimaalisella tasolla. Ja sitten kun se on tämmöinen konversiopainotteinen kampanja, niin se luonnollisesti myös hakee semmoista populaa, joka konvertoituu, ja ne on yleensä arvokkaampia kuin sitten vaikka tämmöiset klikkaajat tai impressio niin kuin yleisö, niin sen takia me suositellaan vähän isompaa. Se, että mikä se nyt euromääräisesti voisi olla, niin sanotaan niin kuin plus 50 € voisi olla ihan hyvä päiväbudjettina laittaa sinne. Toki pienemmälläkin pääsee, mutta se, että toimiiko se sitten tehokkaasti, ja sitä voi lähteä kokeilemaan semmoisen niin kuin pienemmälläkin budjetilla ja katsoa, että tuoako se niitä tuloksia. Jos se ei niin kuin näytä oikein toimivan, niin sitten voi olla, että se ei vaan riitä sille kampanjalle se budjetti. Et siitä voi olla siitä on aika monia näkemyksiä, mutta edelleenkin oma näkemys on se, että hirveän pienellä budjetilla sitä ei kannata. Sitten kannattaa vaan ehkä ottaa joku muu kampanjamuoto siihen, jota pystyy sitten kontrolloimaan paremmin, koska sitten PMAX on tosi vaikea kontrolloida juuri mitenkään, niin sä et tiedä välttämättä, mihin se budjetti oikein menee siellä. Ja sitten jos sulla on hakukampanja, niin se on helposti kontrolloitavissa se budjetti, että haluan näkyä tietyllä haulla ja tietyt avainsanat ja muuta, niin se voi olla monesti tehokkaampi vaihtoehto. Joo, se on tosi ehkä se, että jos olettaa, että pienellä budjetilla saa tarpeeksi sulle merkittäviä konversiotapahtumia kuukaudessa, niin sitten se PMAX voi toimia pienemmälläkin budjetilla. Mutta silloin, koska se on tavoitepohjainen ja niitä niin kun tavoitteita tai tapahtumia pitää tulla tarpeeksi, että se voi optimoida niitä kohti. Ja sitten taas niin kun yleisesti ehkä, tai niin kun ei ehkä, vaan on mielekästä, että ne tavoitteet olisi silleen niin kun sun liiketoiminnalle merkittäviä, ettei ne ole semmoista niin kun höttöä sitten, vaan näytetään etusivua ja se on tavoite, niin kyllä sen silloin näyttää sitä etusivua, mutta
se ehkä ei ole se pointti. Et kyllä niin kuin 50 ylöspäin. Tiedät, muu ilmailla toiset suosittelee niin kuin 100 eurosta tai 200 eurosta ylöspäin, mutta kyllä se 50 on mun mielestä ihan hyvä. Ja sitten välillä on tehty jotain pienempiäkin, mutta se tosiaan vähän riippuu siitä, että tuleeko niitä haluttuja tapahtumia tarpeeksi sillä summalla, niin sitten se voi toimia. Yes. Eli tosiaan jäätiin tähän konversiokohtaan, eli laitetaan tuo pitkäksi tuo konversioikkuna, jotta sinne sitä dataa kertyy pidemmältä aikaväliltä, ja attribuutti on hyvä käyttää tätä dataan perustuvaa, se on siinä suosituksessakin. Ja sitten on näitä laajennettuja konversioita, ne sitten on enemmän sitä, että Google saa tarkempaa dataa niistä, ja niitä voi myös, tai nykypäivänä niitä on ihan hyvä laittaa kuntoon jossain kohti, että sitten toi data, niin kuin seuranta ja muu on ollut heikkoa, niin tuolla nyt on vähän pyritty saamaan siihen apukäsiä. No sitten tämä asennus, niin täällähän on sitten useampi tapa asentaa tämä konversio, eli se voi lisätä sinne verkkosivukoodiin, tai sitten sille lähettää se verkkosivu vastaavalla se koodi ja se asentaa se koodi sinne. Ja me ollaan käytetty yleensä tätä Googlen Tag Manageria, tämmöinen tagien hallintatyökalu, eli sillä pystyy niinku tekemään just noita erilaisia konversiopisteitä. Ja esimerkiksi jos käytätte vaikka Facebookia tai meta mainontaa teette, niin sitä voi sielläkin hyödyntää seurantaa, pikseliä, konversiopisteiden ja muiden juttujen rakentamiseen. Tosi simppeli ja näppärä työkalu. Eli se on oikeastaan nyt tuosta konversiosta, eli ennen kuin lähdette sitä PMAXia tekemään, niin varmistakaa, että konversiot on kunnossa ja sitten, että ne konversiotapahtumat, mihin haluatte niin kuin optimoida mainontaa, niin laitatte sitten ensisijaiseksi ja nämä toissijaiseksi sitten semmoiset tapahtumat, mitä haluatte lähinnä vaan seurata, niin se kampanja ei optimoi niitä kohde, vaan se on teille sellaista dataa. Alright, mennään itse kampanjaan. Joo. Antilla oli tuossa kysymys, mutta palataan siinä vaikka kohta, koska me tullaan Passeliin kohtaan, niin mä yritän muistaa sen. Yes. Mutta tämä on niinku tietyllä tapaa, joku voi miettiä, että käytetään suht paljon aikaa niinku tuohon, niinku, mitä tapahtuu ennen sen kampanjan tekemistä, mutta et noi on niin tärkeässä asemassa, että niinku, se tavoite, millä ohjataan sitä, koska käytännössä se on niinku, yksi ainoista tai harvoista ja ehkä se suurin työkalu, millä me voidaan sitä PMAXia ohjata, niin se pitää olla niin kuin priimassa kunnossa. Joo, kyllä konversiot on se juttu, millä toi PMAX pyörii, niin se on tärkeää, että se on kunnossa ja siihen hyvä käyttää aikaa ja panostaa siihen muutenkin. Ja rakennetaan toi kampanja, eli täältä uusi kampanja. Sitten täällä on näitä eri tavoitteita, niin otetaan sitten tavoitteisiin sopiva. Voidaan ajatella, että meillä nyt olisi vaikka, jos tehdään Eventruella tätä PMAXia, niin halutaan liidejä. Ja sitten täällä on näitä eri konversiotapahtumia, niin täältä sitten voi ottaa ne oikeat, mitä haluaa siihen niin kuin kampanjaan lisätä. Ja jos siellä on jotain, mitä ette halua siihen, niin sitten täältä voi poistella niitä. Että se ei poista niitä konversioita kokonaan, vaan se ei ota huomioon sitä tässä kampanjassa. Että sitä ei tarvitse huolehtia, että se poistaa sen tapahtuman kokonaan. Ja sitten kun ollaan tyytyväisiä niihin konversiotavoitteisiin, mitä halutaan, niin sitten lähdetään eteenpäin.
Ja sittenhän tämä niin nyt näyttää, että mitä kampanjatyyppiä halutaan. Ja meillähän oli se P-maksi, toimii nimellä maksimitulokset suomeksi, niin otetaan se. Sitten kun ollaan valittu kampanja, ja jos teillä on esimerkiksi verkkokauppa, niin sitten tämä on tärkeä, eli otetaan se kauppiastili sieltä, eli kun klikkaa, niin sieltä tulee se teidän kauppiastili. Ja sen jälkeen jatketaan tuohon, ja tuohon voi nyt heittää vaikka se teidän verkkosivun. Ja tuohon sitten laitatte nimeksi, minkä haluatte sille kampanjalle. Voi olla joku teidän oma nimi sille, mikä koette, että sopii siihen. Niitä voi sitten myöhemminkin muuttaa niitä kampanjoiden nimiä. Sitten jatketaan. Sitten päästään tähän hintatarjousstrategia-asiaan. Eli nyt meiltä kysytään, että mitä hintatarjosta me halutaan käyttää tässä P-maksissa. Ja tässähän on niin kuin 2 vaihtoehtoa, eli joko konversio tai konversioarvo. Ja tätä ehkä kannattaa miettiä silleen, että jos teillä on verkkokauppa, niin sittenhän teille tulee niitä arvoja, eli niitä myyntieuroja tänne Googleen. Ja me halutaan niitä myyntieuroja, eli meillä nyt ei ole väliä, että tuleeko niitä tapahtumia kuin monta, vaan me halutaan maksimoida sitä myyntiä. Jos taas on vaikka liidejä, niin sitten halutaan maksimoida niitä itse tapahtumia. Niin tätä voi miettiä näin yksinkertaisesti. Meillä nyt halutaan noita liidejä, niin otetaan silloin toi konversiotavoite, koska ei ole verkkokauppaa tai konversiolle ei ole annettu esimerkiksi vaikka arvoja, niin silloinkin toi on hyvä tämä konversiot, että halutaan niitä tapahtumia maksimoida. Ja tässä on tämmöinen niin kuin boksi, eli aseta toimintakohtainen hintatavoite. Tämä on niin kuin valinnainen ja alussa me ei yleensä suositella tätä käytettävän, koska me ei tiedetä, että mikä se meidän tapahtumakohtainen tavoite voi olla. Ja Googlekaan ei sitä välttis tiedä, jos te ette ole aikaisemmin tehnyt paljon mainontaa tai teille ei ole siitä ihan oikeat näkemystä, mutta se käytännössä toimii niin, että tähän voidaan laittaa vaikka, että halutaan, että Google hakee meillä tuolla 50 noita tapahtumia, eli niitä liidejä. No se nyt ei välttämättä tarkoita sitä, että Google pääsee siihen tavoitteeseen, mutta se pyrkii ottamaan sen huomioon siinä esimerkiksi budjetin käytössä ja siinä koko tekoälyhommassa sen toimintakohtaisen tavoitteen. Eli ei suositella niin kuin alkuun käytettävän, koska kampanjassa ei ole dataa kertynyt. Mutta sitten myöhemmässä vaiheessa se voi ottaa käyttöön, kun te alatte saamaan sitä dataa siitä, että kuinka paljon se liidi on vaikka maksanut, että mikä konversiokohtainen hinta sillä on ollut. Niin sitten sitä voi alkaa niin kuin pelaamaan. Mutta tälleen alussa, kun ei ole mitään tietoa, niin se on hyvä jättää ihan tyhjäksi. Näytätkö se vielä sitten siinä se konversioarvo sama juttu, jos se on? Joo, eli tässä sitten on ROAS-tavoite, että kuinka paljon me halutaan niinku, tavallaan sitä mainonnan tuottoa. Eli jos halutaan vaikka, että se on 5 kertaa, se laittaa 500%, niin sitten se pyrkii saamaan sulle jokaista sijoitettua euroa kohden 5 kertaa se takas. Niin tähän voi kanssa asettaa samalla tavalla, eli tuossa tämä on just siellä esimerkiksi verkkokaupoille hyvä. Sitten jossain vaiheessa, kun alkaa sitä dataa kertyä, niin tänne voi määrittää sitten näitä tavoitteita, mitä halutaan. Samalla tavalla kuin CPA:ssa, mutta tämä toimii vähän päinvastoin, eli jos laittaa vaikka, että 100, niin sitten se pyrkii tavallaan käyttämään sitä niin kuin budjettia enemmän, ja silloin enemmän tilaa toimii, että se ei ole niin tiukka, kun taas sitten, jos CPA:ssa se on aika pienempi, niin sitten se toimii vähän päinvastoin, mutta tämä on verkkokaupoilla ja toinen enemmän noihin liideihin. Tuossa voisi ehkä sanoa, että vaikka niin kuin meillä on tuossa niin kuin 2 hintatarjousstrategiaa, niin sitten kun siinä voi ruksittaa sen
targetin tai tavoitekohtaisen tuloksen mukaan tai pois, niin käytännössä siinä on niin kuin 4 hintatarjousstrategiaa, mitä voidaan käyttää. Ja monesti sitten, jos, niin kuin Jaspa sanoi, että jos lähdetään tekemään PMAXia, varsinkin jos semmoista ei ole aikaisemmin tilillä ollut, niin voi olla ihan hyvä, että lähtee sillä niin kuin puhtaalla ilman tavoitetta, jotta se pystyy niin kuin oppimaan ja toimimaan. Se on niin vähän helpompi sille koneelle, koska silloin me vaan kerrotaan, että me joko halutaan myyntieuroja budjetilla mahdollisimman paljon, tai kerrotaan, että halutaan konversiokappaleita budjetilla mahdollisimman paljon, niin se voi jo tietyllä tapaa olla uudella tilillä, uudella kampiksella ja tarpeeksi vaikeaa, niin sitten jos me laitetaan siihen se tavoite, niin sitten se vaikeutuu koneelle annettava pyyntö, että sitten se on niin kuin, että maksimoi meidän myyntieurot budjetilla ja vielä niin, että saadaan niin kuin X tuottoa. Ja tuohon nyt semmoinen ehkä oma oivallus, mikä on tullut ajan saatossa, niin kuin, joka auttaa sitten varsinkin, että jos niin kuin, haluat olla hintatarjouksella ohjata sitä PMAXia siinä vaiheessa, kun se jo toimii, niin liittyy just näihin tavoitteisiin. Et vaikka sen nimi on niin kuin CPA-tavoite tai ROAS-tavoite, niin se johtaa helposti ehkä semmoiseen niin kuin väärään mielikuvaan siitä, että mitä se tavoite, kun sä sen sitä muutat, mitä se oikeasti tekee. Mä lähtisin, tai niin kuin vinkkinä neuvoisin miettimään sitä enemmän sillä tavalla, että jos te asetatte sen tavoitteen, niin se on vähän sama kuin ulkoiluttaa koiraa niin kuin fleksihihnalla. Jos se tavoite on vaikka siis sillä tavalla se on helppo, eli meillä on niin kuin ROASissa matala tavoite tai CPAssa iso tavoite, niin silloin meillä on tosi pitkä hihna ja koira voi juosta meidän ympärillä niin kuin pitkää mutkaa, vapaasti nuuhkia sinne tänne, löytää luita, jotka on piilossa. Toki myös ehkä vetää puun ympärille solmuun sitten. Sitten taas jos meillä on tiukka tavoite, niin sitten se meidän hihna on tosi lyhyt ja se koira vetää vaan pientä ympyrää meidän ympärillä. Ja niin kuin käytännössä silloin monesti siihen törmää, että noit laitetaan niin kuin sen meidän oman niin kuin tavoitteen mukaan, että hei, kyllähän mä haluan ison tuoton mun mainonnalle, niin mä laitan siihen 2000%, koska kyllähän mä haluan niin kuin 20-kertaisen mainostuoton. No, sit se johtaa siihen, että se kampanja jos se kuluttaa mitään, tai kuluttaa edes sitä annettua budjettia, niin sit se kuluttaa sen hyvin varman päälle, eli käytännössä tekee niin kuin brändimainontaa, jos joku hakee teidän yritystä, se jälleen markkinoi olemassa olevalle asiakaskunnalle, aikaisemmin ostaneille. Ja ei se nyt tietyllä tapaa huono juttu, mutta silloin se on enemmän semmoinen uudelleen aktivointikampanja. Se ei ole uusi asiakashankintakampanja. Ja semmoisen kampanjan niin kuin sitten taas skaalaaminen, että jos haluaa yritystoimintaa viedä eteenpäin, myyntiin lisätä, halutaan budjettia kasvattaa, niin sitten se luultavasti ei onnistu. Mutta toi on semmoinen, niin kuin, mikä mä oon itse saanut semmoisena aha-elämyksenä, että kun miettii, että jos me halutaan ohjata sitä kampanjaa, niin mietitään sitä sillä tavalla, että annetaanko me nyt sille koneelle niin kuin enemmän siimaa vai kiristetäänkö me sitä siimaa. Että ei tuijoteta niitä niin kuin absoluuttisia tavoitelukuja. Jes, mun räntti tähän aiheeseen liittyen. Yes. Sitten kun ollaan määritetty se, mihin halutaan keskittyä, eli meillä nyt on liidiä hankita tässä tavoitteena, niin toi konversiot. Sitten täällä on tämmöinen kuin asiakashankinta, ja tee hintatarjouksia vain uusista asiakkaista. Eli täällä on tämmöinen mahdollisuus, että voi niinku bidata käytännössä uusista asiakkaista, mutta tässä nyt on vähän se, että pitäisi Googlelle sitten määrittää se lista ensinnäkin siitä, että ketkä ne sun asiakkaat on, jotta se pystyy
etsimään niitä asiakkaita, jotka ei ole siinä niin kuin listalla, niin se pitää tänne niin kuin ensinnäkin määrittää. Sanotaan näin, että se kuinka hyvin Google pystyy niitä tunnistamaan voi olla aika kyseenalaista. Ja nyt kun on kaikkea dataan liittyviä vaikeuksia muutenkin, niin se ei välttämättä tunnista kaikkia. Että siinä pitää olla vähän tarkkana, jos sitä lähtee niin kuin tekemään. Alussa me ei välttämättä sitä haluta ottaa, vaan ehkä ohjataan sitten enemmän sitä sillä ROAS-tavoitteella. Niin kuin Tommi äsken tuossa sanoikin, että mietitään se hinnan kannalta, että lähdetäänkö sitä kiristämään vai löysentämään ja optimoidaan vähän sen kanssa. Mutta tosiaan vaatii vähintään 1000 aktiivista jäsentä, jotta sen saa sillä niin kuin, toimimaan. Eli ei ehkä ihan alkuun suositella tätä otettavan käyttöön, vaikka näyttääkin aika houkuttelevalta vaihtoehdolta. No sitten päästään tänne kampanjan asetuksiin. Eli täällä sitten voidaan määrittää, että missä halutaan sitä mainontaa pyörittää. Et joko sitten koko Suomessa, jos on verkkokaupaa toimitatte koko Suomen alueelle, niin sitten voi ottaa koko Suomen. Mutta jos on vaikka joku palvelubisnes, toimitte vaikka Uudenmaalla, niin sitten voi laittaa vaikka Uusimaa. Jos ei ole niin väliä, että mistä se asiakas on. Ja pystytte toimittamaan palvelua tai tuotteita minne päin vaan Suomeen, niin sitten voi valita koko Suomen alueeksi. Ja sitten totta kai voi, jos teette kansainvälistä bisnestä, niin sitten voi täältä laittaa sitten muitakin maita, vaikka Viroa ja muuta, mitä sitten kokee sopivaksi. Mutta ajatellaan nyt, että koko Suomeen palvellaan tässä ja valikoidaan se. Ja sitten, että mitä kieltä asiakkaat puhuvat. No, tämä voi olla paljon myös kiinni siitä, että mikä se tavallaan se Googlen hakukoneen käyttökieli on. Silläkin voi olla vaikutusta, mutta jos nyt pelaa varma päälle, niin voi ottaa englanti, ruotsi, suomi, niin siinä ei paljon voi väärin mennä. Toki suomi on aina hyvä olla. Sitten nämäkin on hyvä siinä olla, kun ei se pysty välttämättä aina tunnistamaan sitä kieltä, mutta noilla nyt löytyy sen verran jo ihmisiä. No sitten täällä on tämmöinen automaattiset luodut elementit. Eli täällä on toi tekstiosio ja sitten on toi videoosio. Jos avataan toi tekstiosio, niin tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että kun kohta mennään tekemään niitä mainoksia, niin jos tämä on päällä, tämä teksti- ja muokkausosio on päällä, niin se tarkoittaa sitä, että Google pystyy niinku tekemään niitä mainoksia niinku sen sun mainosten lisäksi. Eli se pystyy vähän niinku tekemään niistä omia muunnelmia, ja se käyttää siinä verkkosivustoa tai laskeutumissivustoa. Ja sitten tietysti se, mitä sä oot laittanut sinne niinku mainokseen, niitä elementtejä, niin se saattaa niistä sitten tehdä omia muunnoksia myös. Ja oliko siellä kysymys? Niin mä ajattelin, että toihan on vähän samantyyppinen kuin se hakupuolella on se DSA-mainosryhmä. Eli Google skannaa sen sivuston, sitten tekee sivuston perusteella käyttäjän hakuihin sopivia otsikoita. Mutta tässä PMaxissa on otettu sitten niinku vielä pykälän pitemmälle, että se tekee niinku ne mainokset sitten niinku kokonaan ja käyttää sitten siinä vähän niinku laajemmasta niinku laajemmin niinku tietoa hyödyksi. Joo, kyllä. Eli tämä on niinku se tekstiosio siinä mainoksessa. Ja sitten täällä on tämä lopullinen URL. Tämä tarkoittaa sitä, että jos sulla on määritetty sinne mainokseen se
laskeutumissivu, eli kun joku klikkaa sitä mainosta, niin mihin se saapuu. Niin jos sulla on niin tämä lopullinen URL päällä, niin se tarkoittaa sitä, että Google voi ohjaa halutessaan myös muille sivustoille. Eli jos sulla on vaikka palvelutosio siellä sun sivuilla ja vaikka yhteydenotto-osio, niin sitten kun se klikkaa sitä mainosta, niin se voi päätyä johonkin niihin esimerkiksi. Eli se niin kuin laajentaa sitä URLin niitä URL-osoitteita, mihin se klikkaaja voi sitten päätyä. Ja mä yleensä en itse välttämättä aina käytä näitä johtuen ainakaan alkuun, koska jos on vaikka pieni budjetti ja haluaa niin sit budjetista enemmän irti ja ohjata sitä mainontaa vähän tarkemmin, niin sitä ei välttämättä kannata olla päällä, mutta jos teillä on vaikka hyvässä kunnossa ne verkkosivut ja siellä on niin selkeästi Google pystyy niin scrollaamaan se teidän sivuston niin selkeästi läpi, niin silloin toi on ihan hyvä vaihtoehto. Toki te voitte pitää sitä päällä ja sitten myöhemmin vaikka katsoa sieltä raporteista, että minne sivustolle sitä liikennettä on tullut ja onko sieltä sitten tullut vaikka niitä konversioita. Ja jos se nyt vaikuttaa siltä, että se ei toimi, niin sitten sieltä voi niitä poistellakin. Mutta tämä siis tarkoittaa sitä, että te annatte Googlelle enemmän valtuuksia siihen teidän kampanjaan ja mainokseen. Ehkä semmoinen, niin kuin, vaikka poikkeuksia aina on, niin semmoinen näppi niin kuin, ehkä, mitä mä sanoisin, olisi, että jos on niin kuin, B2B- tai leadien hankintatyyppinen sivusto, niin sitten pitäisin sen URL-laajennuksen pois päältä. Sitten taas verkkokaupassa monesti niin kuin tyyliin kaikki sivut on semmoisia myyviä sivuja, on paljon tuotteita, niin sitten se niin kuin on ehkä ihan ok olla päällä. Mutta just tuosta näkee sitten välillä semmoisia hauskoja juttuja, että ne voi olla just PMaxi tai sitten hakupuolen DSA-kampanja, että jos joskus joku voi kokeilla, että etsii vaikka tietosuoja lauseke tai yksityisyysasetukset tai jotain muuta, niin välillä näkee, että eri yritykset mainostaa omia niin kuin tämän tyypin sivuja, niin ne on hyvin todennäköisesti sitten tämmöisiä automaattisia Googlen mainos- tai URL-laajennuksesta tai dynaamisista mainoksista tulevia, niin se on vähän hölmöä sitten mainostaa ehkä semmoisia sivuja sun sivustolla, niin tiedän tunteen, koska olen itse tehnyt samaa, niin se on vähän nolo. Mutta kaikkea sattuu, mutta ehkä tuommoinen ohjesääntö voisi olla, että liidien hankinnassa pois ja verkkokaupassa voi olla päällä. Joo, juuri näin. Elikkä nyt kun tehdään liidien hankintaa, niin laittaa se pois päältä. Ja sitten täällä on tämä videoparannus, eli jos olet jotain videoita sinne mainokseen niin kun ladannut, niin sitten Google pystyy niistä sitten tehdä erilaisia muotoja. Esimerkiksi pystyy jotain neliöä, jos sulla ei niin niitä esimerkiksi ole. Eli se voi olla ihan hyväkin jos on vain joku tietty resoluution videoita, niin sitten niistä voi saada vähän erilaisia, mutta niitäkin kannattaa sitten myöhemmin katsoa, että mitä se Google on niin kuin luonut ja onko ne hyvän näköisiä vai ei. Mutta toi nyt voisi olla semmoinen, mitä uskaltaisi pitää päällä, että se osaisi niistä tehdä sitten sopiva kokoisia näköisiä, mutta sitä kannattaa myös sitten katsoa myöhemmin, että mitä se on sieltä sitten luonut, että onko ne yhtään sen näköisiä, mitä kehtaa tuolla näyttää. Se on vähän kanssa, että miten tarkka on sen oman brändin kanssa, että miten se näkyy. Että jos sä et ole nyt niin tarkka, että kaikki pitää olla niin kuin ihan samaa värisävyä ja pikselin tarkasti aina samalla tavalla, niin sit sitä voi kokeilla. Sitten taas, jos se niin kuin brändisanoma on tiukempi, tarkempi, niin sitten olisi aika varovainen ton kanssa. Ainakin niin kuin PMaxin alkuaikoina niin huomasi semmoista, että vaikka ne oli ihan hirveitä ne Googlen tekemät videot, niin
Google itse suosi niitä tosi paljon ja ne sai niin kuin paljon enemmän näyttökertoja. Et se oli ehkä semmoinen toinen asia, mikä pystyi ottaa vaakakupissa huomioon, että okei, joo, tämä on vähän niin kuin oudomman näköistä, mutta tämä näkyy halvasti, että onko mulla hyötyä tästä vai ei. Kyllä. Kaikki nämä niin kuin visuaalisen ilmeen tekoälyparannukset, niin kyllä ne on niin kuin tulevaisuutta ja ne paranee koko ajan, että tietyllä tapaa semmoisen niin kuin ehkä vähän niin kuin etukenossa niiden testaaminen ja kokeileminen ja hyödyntäminen niin ei ole ehkä ihan huono asia tällä hetkellä. Joo, eli voitte miettiä, että haluatteko sitä käyttää, mutta jos ei ole brändillä niin väliä, niin se voi olla siinä päällä. Lisäasetukset käytännössä täällä on, että miten sä haluat, että sun mainos vaikka näkyy. Onko se jotain tiettyä niin kuin aikaa, milloin sä haluat, että se näkyy. Tiettyjä aikoja, päiviä voi määritellä sitten tänne, että jos haluaa, että mainos näkyy tiettyä aikaa. Että se tietysti sitten aina vähän rajoittaa sitä kampanjaa, että kun se ei voi sitten vapaasti toimia. Mutta täällä kun on niin kuin konversiokampanja, niin sen helposti silleen pitäisi niihin konversioihin niin kuin lähtemään. Että ei se ihan niin kuin sinänsä olisi tarve tämmöiselle määrittämiselle, mutta sitten on erilaisia liiketoimintoja, joissakin voi olla, että ei haluta sitä vaikka viikonloppuisista mainontaa tehdä tai jotain muuta, että ei vaikka pääse silloin vastaa puhelimeen tai mitä ikinä se sitten on. Mutta ollaan yleensä jätetty tämä tälleen joka avoimeksi, että Google saa siinä vähän vapaat kädet. Sitten lisäasetuksia täällä nyt on jonkin verran. Meillä nyt ei sinänsä ole kovinkaan isoja merkityksiä. Että jos nyt haluaa kampanja laittaa jossain kohtaa niin kuin kiinni, niin tänne voisit määrittää valmiiksi päivämäärä, jolloin se kampanja sitten päättyy itsestään. Yleensä suositellaan, että kampanjat on jatkuvasti niin kuin päällä, jotta se ehtii kerää sitä dataa ja optimoimaan ja oppimaan. Jos se sitten viikon päästä menee kiinni, niin se ei välttämättä ehdi siinä toimia. Niitä voi aina sitten itse käydä manuaalisesti sulkemassa, että jos vaikuttaa, että ei halua jotain kampanjaa pyörittää, mutta täällä on tämmöinen niin kuin vaihtoehto olemassa. Ja sitten täällä on tämmöisiä kampanja-urvalintoja. Nämä nyt on kanssa enemmän tämmöistä, mikä ei suoranaisesti nyt liity tuohon kampanjaan ja mainokseen, vaan enemmänkin tämmöiseen datan seurantaa ja jos haluaa niin kuin seurantaa omalla tavalla niin kuin kustomoida, niin sitä voi täältä tehdä. Mutta Google nyt on se oma seuranta sinänsä ihan ok siellä asetuksissa. Sitten täällä on tämä sivusyötteet kohta. Eli tänne siis PMaxiin pystyy esimerkiksi tehdä semmoisen Excel-tiedoston ja ladata sen tänne. Eli sä voit siihen Excel-tiedostoon määrittää vaikka tietyt URL-osoitteet. Et PMax menee vaan niihin URL-osoitteisiin, mitkä sä oot määrittänyt siihen Exceliin ja jonka sä voit sitten ladata tänne. Niin sitten se tavallaan pyörii vaan niissä URL-osoitteissa, mitkä sä oot sinne itse antanut. Se voi olla ihan hyväkin vaihtoehto, jos vaikka haluaa sellaista tehdä, että rajoittaa sitä toimintaa vaan tiettyihin URLeihin. Niin tämä on tosi kätevä siihen. Joo, esimerkiksi palveluliiketoiminnassa niin voi olla vaikka palvelusivut, etusivu. Sitten voidaan valita ehkä blogeista jotkut niin kuin parhaat niin kuin ja käyttää niitä, että just saadaan niin kuin ohjattua sitä, että mihin se niitä kävijöitä syöttää. Kyllä. Ja sitten täällä on tämmöinen brändin poissulkeminen. Eli tämä nyt käytännössä tarkoittaa sitä, että se, jos nyt haluaa vaikka sulkea oman brändin tuolta pois, että se PMax ei mene siihen brändiin. Eli jos joku nyt hakee sitä brändiä, niin sitten
sä et halua, että se menee niihin brändihakuihin, niin täältä voi sitten käydä niin kuin sulkemassa, eli täältä pitää niin kuin luoda se, tää voi antaa ihan jonkun nimen vaan tolle, mutta sitten tähän laitatte sen teidän brändin, ja laitetaan vaikka tuohon nyt. Jos sitä ei löydy täältä kirjastosta, sitten voi niin kuin käydä tuolta pyytämässä, siinä on semmoinen pieni lomake, niin täytätte sen, niin sitten Google katsoo sen läpi. Mutta yleisesti täältä löytyy kyllä, mitä ollaan huomattu, niin noin brändit, niin sen voi sitten täältä sulkea pois, jos ei halua sitä omaa brändiä, niin kuin, tai niin brändi haluat vaikka sulkea pois, että se PMAX pyörisi siellä. Ja voi toki jotain muitakin sulkea pois, mun mielestä jos on vaikka jotain kilpailijajuttuja tai jotain muuta brändejä, te haluaa näkyä niissä, niin voi sulkea pois. Tähän tuossa Visallaan kysymys, niin tähän väliin, kannattaako luoda useita PMAX-kampanjoita rinnakkain, esimerkiksi erikseen jokaiselle tuoteryhmälle, niin mä voin nopsaa tähän vastata ja Jaspala voi kompata sen jälkeen. Toi mun mielestä riippuu aika paljon siitä, että minkälaisella budjetilla toimitaan. Että jos meillä on tarpeeksi budjettia molempiin kampanjoihin, niin se voi olla ihan hyvä semmoinen strategia. Että on yksi asia, missä esimerkiksi itse olen omaa mielipidettäni muuttanut. Alussa olin hyvin vahvasti sitä vastaan, koska oli ajatus, että siellä niin kuin tulee semmoista niin kuin ristikkäisyyttä, että kun tyypillisesti se kampanja jälleen markkinoi, joka sen klikin on saanut, ja sitten siinä voi olla, että meneekö se nyt tietyllä tapaa ristiin rastiin, toimiiko se. Sitten käytännössä se on osoittautunut, vaikka semmoista tapahtuisikin, niin se on osoittautunut niin marginaaliseksi ongelmaksi, että se käytännössä ei ole ongelma. Eli se on mun mielestä ihan validi strategia. Ja varsinkin jos ne tuoteryhmät on erityyppisiä, että niissä on niin kuin ehkä eri yleisö, niin sitten se voi olla hyvinkin niin kuin validi strategia. Ja sitten on myös muita tapauksia, missä voi olla järkevää tai mielekästä käyttää useampaa kampanjaa. Onko sinulla Jaspal tuohon jotain lisättävää? Joo, eli kannattaa katsoa sitä budjettia, että sitä on sitten tarpeeksi molemmissa ja myös niinkin, että niitä konversiotapahtumiakin tulee per kampanja tarpeeksi, kun hyvin usein, jos niitä hajauttaa liikaa, niin voi olla, että sinne toiseen konversio tai sinne PMAX-kampanja ei välttämättä kerry niin paljon noita konversiotapahtumia, niin se alkaa se kone siinä vaiheessa vähän lagailemaan, eikä se toimi tehokkaasti, niin katsoo ainakin noita asioita, että pystyykö siellä saamaan tarpeeksi sitä volyymia, jotta se on fiksua jakaa sinne. Jos siellä on volyymia molemmissa, voidaan vaikka miettiä, että on eri katteisia tuotteita, niin silloin voi olla ihan fiksua jakaa ne eri PMAX-kampanjoihin ja laittaa erilaisia strategioita. Mutta muussa tapauksessa, esim. Tässä liidien hankintatapauksessa, niin pitäisi yhdessä kampanjassa. Tai ihan tilanteen mukaan. Joo, ja just toi on niin kuin hyvä, että sitten just voi olla useita, että varsinkin niin verkkokaupoissa, kun tuotteita on paljon, niin suuretkaan budjetit ei takaa sitä, että kaikki tuotteet tai tuoteryhmiä näytetään niin kuin sillä tavalla paljon, ja silloin muutenkin sitten PMAX on oppinut, että jotkut tuoteryhmät myy hyvin, niin se niitä painottaa, mikä on ihan jees, mutta sitten voi olla, että jotain tuotteita ja paitsi on, että sitten siinä on erilaisia strategioita, että voidaan jakaa vaikka, että meillä on niinku bestsellerit, parhaiten myyvät tuotteet yhdessä kampanjassa, sitten on heikon kannattavuuden tuotteet toisessa kampanjassa, ja sitten on vaikka kaikki semmoiset, jotka saa tosi vähän näkyvyyttä, on sitten kolmannessa kampanjassa. Sitten me voidaan säätää kampanjakohtaisesti sitä budjettia ja varmistaa, että niin kun ne saa halutulla tavalla sitä budjettia hyödykset. Totta kai otetaan kaikki irti parhaiten myyvistä tuotteista ja minimoidaan sitten ne heikosti kannattavat tuotteet ja
pidetään jonkunlaista spendiä sitten niissä tuotteissa, jos me ei oikein tiedetä, että meneekö ne kaupaksi tai ei. Ja sieltä sitten ehkä tulee niitä hyviä tai huonoja tuotteita, ja sitten voidaan siirtää niitä eri laariin. Ja tämän tyypin niin kuin, pilkkomista voi tehdä eri strategioilla, ja yleensä on ihan kannattavaa silloin, kun on tarpeeksi budjettia ja tapahtumia niihin yksittäisiin kampanjoihin, että ne toimii hyvin. Mitäs Visa, saitko vastauksen kysymykseen vai tuleeko jatkokyssäriä tähän liittyen? Yes, alright, jatketaan. Yes. Eli nyt ollaan täällä elementtiryhmässä, jos tämä niin mainos nyt luodaan myös. Ja tähän voi laittaa sitten nimen. Eli jos nyt ajatellaan, että tämä on nyt vaikka digimainonnan elementtiryhmä. Ja halutaan nyt tähän elementtiryhmään laittaa kaikki digimainontaan liittyvä, niin sitten nimetään se sen mukaan, niin pystytään tunnistamaan myöhemmin, että mikä elementtiryhmä on kyseessä. Ja tähän laitetaan sitten se lopullinen URL-osoite. Nyt kun me ei olla annettu Googlelle valtuuksia lähteä laajentamaan sitä URL-osoitetta, niin silloin tämä URL-osoite on se, mihin se klikkaaja tulee päätymään. Ja sitten tänne voi laittaa näitä muita tukevia elementtejä, eli puhelimen voi laittaa tästä. Jos ei ole, niin tästä voi sen luoda. Sen voi laittaa siihen ja sitten tähän laitetaan tuossa niin kuin lisää enintään 20 kuvaa. Se nyt on se, mitä sinne ilmeisesti maksimissaan voidaan lisätä, mutta voi laittaa vähemmänkin. Ei välttämättä ole ihan kaikkea tarvitse laittaa. Laitetaan tuosta meidän tuommoinen komea kuva. Ja sitten niitä kannattaa sitä aina vähän katsoakin, että miltä ne näyttää, koska esimerkiksi nyt kun mä oon lisännyt tämän, niin se tekee siitä tämmöisen, niin tämä ei välttämättä näytä hienolta, vaan sitä kannattaa vähän itse rajata ja katsoa, että tässä on eri suhteet näissä kuvissa, niin valikoidaan sitten aina se sopiva näköinen suhde, ja että jos joku suhde ei näytä niin kuin oikealta, niin sitten voi niin kuin poistaa, niin se ei ota sitä mukaan. Esimerkiksi tämä nyt, tätä ei saa järkevästi, niin tämä voi laittaa pois ja tämä voi ehkä pitää ja sitten valikoidaan vaan tosta ja otetaan tostakin jotain mukaan. Niin täältä voi sitten näitä maksuttomikin kuvia, jos ei ole itsellä kuvapankkia tai muita kuvia olemassa, niin voi täältä sitten ottaa vaikka tommosen tuohon mukaan noita. Sitten kun on noita kuvat valittu, sitten pitää tietysti logo valikoida. Niin voidaan ottaa se vaikka tosta. Joo, se on ok näköinen. Sitten täällä on näitä videoita, mitä pitäisi lisätä. Näitä kaikki elementtejä ei siis tarvitse lisätä, jos ei niin halua, vaan voi itse katsoa, että mitä tänne pystyy lisäämään. Ja jos ei nyt videoita ole, niin täältä voi YouTubesta hakea myös, jos teillä on YouTube-kanava tai haluatte jotain YouTube-videoa mainostaa, niin täältä sen pystyy sitten hakemaan. Eli heitätte tuohon se URL-osoitteen tai sitten kanavan tai avainsanalla haette vaikka muumit, niin täältä voitte ottaa vaikka sitten sen sopivan video. Ja tässä on hyvä mainita, että YouTuben käyttöehtojen mukaan niin kaikki niin kuin niillä peruskäyttöehdoilla olevat videot niin on meidän käytettävissä. Et meidän ei tarvitse käyttää omia YouTube-videoita mainoksessa, vaan me voitaisiin esimerkiksi käyttää siinä kilpailijan YouTube-videoita meidän mainoksessa. Tietenkin se on vähän semmoinen, että joku siitä voi vetää herneen nenänsä, mutta tietyllä tapaa niin kuin alustan käyttöehtojen mukaan täysin sallittu. Onko se sitten niin hyvä tai huono juttu, niin siitä on monia eri mielipiteitä, mutta kyllä siitä on niin kuin joitakin ihan onnistuneita keissejä, missä joku on käyttänyt, ei välttämättä PMaxia, mutta vaikka YouTube-mainontaa ja käytännössä
vaan satsannut kovaa siihen, että tiettyjen kilpailijoiden tai vastaavia tuotteita palveluita näyttävien videoiden yhteyteen pistänyt siihen sitten omat mainokset. Jes, sitten on näitä otsikoita, eli lisää enintään 15 otsikkoa. Kaikki 15 ei tietenkään tarvitse lisätä, vaan ehkä sitten voi sen mukaan lisätä, mitä kokee tuohon sopivaksi. Sillä että siinä nyt on varmasti hyvä olla nyt vaikka 5 otsikkoa nyt, kun lähtee liikenteeseen. Toki niitä voi laittaa lisää, mutta se, että kuinka hyvin Google pystyy niitä optimoimaan ja näyttämään, niin se on sitten aina eri kysymys. Niin täytetään nyt tuohon. Tässä taitaa olla 3 tai 4, mikä on pakollista täyttää, niin laitetaan tuohon vaikka, että digimarkkinointia. Tämä ei ole nyt niin kuin esimerkki niin kuin optimaalisesta mainoksesta, vaan lähinnä vaan Joo, mitä elementtejä siinä on. Kyllä. Tänne voi sitten. Voi laittaa tuohon sitten sopivia otsikoita, mitkä liittyy siihen mainokseen ja palveluun ja yritykseen. Sitten kun on täyttänyt, sitten täällä on tämmöinen pitkä otsikko, eli nämä otsikot on lyhyitä, nämä on 30 merkin otsikoita, tämä on niin kuin 90 merkin otsikko, niin sitten siinä sitten pitäisi laittaa joku pidempi otsikko. Kokeile, jos käytät sitä näytä ideat, että antaako se sieltä jotain. No esimerkiksi, jos teillä on vaikka joku tarjous, se voi olla siinä. Täällä nyt se on ottanut noista aiemmista käytetyistä elementeistä noita ehdotuksia. Sitten jos sulla on elementtikirjasto, niin sieltäkin voi ottaa. Täällä on näitä vaihtoehtoja, jos on aikaisemmin sattunut käyttää. Otetaan vaikka toi. Tähänkin voi laittaa useampia sitten. Sitten on tämä kuvausosio. Tämä nyt on se, jos katsotaan kohta tonne, niin että tähän nyt voi heittää samalla tavalla kuin olette, jos olet hakumainontaa tehnyt, niin voi sitten laittaa sinne oikeita kuvauksia niin kuin tukemaan sitä otsikkoa, jotain tämän tyyppistä. Sinne voi laittaa, siinäkin on vähän enemmän sitä tilaa 90 merkkiä. Niin esimerkiksi voi laittaa tämmöisiä, niin nyt tässä vähän jo päästään näkemään, että miltä se meidän mainos näyttäisi. Tämä on siis se hakupuoli, eli puhuttiin, että se PMax tekee se useammassa kanavassa sitä mainontaa, niin miltä se esimerkiksi hakupuolella näyttäisi. Niin nyt kun me ollaan laitettu näitä otsikoita, niin sieltä se poimii niitä. Ja se tietysti aina vähän kannattaa katsoa, ettei se voi näyttää välillä hassulta, tässä kun ei ole mahdollista pinnata näitä otsikoita, niin se järjestys voi käytännössä olla mikä vaan tuolla. Niin kannattaa vähän katsoa sitä, ettei se näytä ihan hassulta se teidän mainos. Ja sitten täällä on tämä display. Täältä voi vähän katsella, miltä se voisi näyttää. YouTube. Ja siellä on se meidän video laitettu, siksi siellä on Muumipeikko ja Pikkumyy. Ja sitten, jos on jotain Discovery-puolelta, niin sitten sieltäkin se näyttää Gmailia. En nyt suostu kaikkea tuossa esikatselussa näyttää, mutta se niin pyörii noissa verkostoissa sitten se mainos, niin tästä esikatselusta vähän kannattaa sitä katsoa. No sitten yrityksen nimi on pakollinen, niin sitten laitatte sen sinne. Siihen sitten, mikä sitten yrityksen nimi tahansa. Sivustolinkit, nämä on näitä tukevia elementtejä, eli esimerkiksi jos me katsotaan hakumainosta, niin tähän tulee näitä sivustolinkkejä, nämä pallukat tässä, niin voidaan tästä sitten, no siellä taitaa ollakin jo jotain, tänne voitte laittaa sitten käytännössä
jos joku klikkaa tuohon, niin se päätyy just sille tietylle sivustolle tai siihen osioon. Esimerkiksi jos meillä on vaikka palvelut-osio, niin sitten laitat tähän sen linkin sinne palveluosioon ja luotte sen. Ja tähän voi sitten kirjoittaa vielä lisää, täydentää sitä, vaikka tarjotaan tiettyä palvelua tai mitä se palvelu sisältää, niin saatte vähän enemmän mainostilaa sieltä hakukoneesta, kun täyttelette noitakin. Niin täällä on useampia näitä ja tähän voi sitten laittaa vaikka, että referenssit tai mitä sitten ikinä siihen sopii täydennettäväksi. Ja ne tulee sitten tuolla tavalla mobiilissa ainakin näkyviin. Ja niitä kannattaa siis olla, koska se antaa enemmän mainostilaa tuossa ja voi sitten ohjaa toiselle sivustollekin. Sitten täällä on tämä toimintakehotus, niin tästä voi katsoa sitten, mikä nyt sopii siihen parhaiten. No, jos meillä on nyt vaikka liidit, niin halutaan, että ne ottaa yhteyttä, niin sitten se on hyvä olla toi vaihtoehto. Se luultavasti näkyy enemmän täällä, niin kuin täällä YouTuben puolella. Se toiminta CTA-painike. No sitten täällä on näitä muitakin tukevia elementtejä, mitä täältä löytyy. Eli jos on jotain tarjouksia veneillä tai Black Friday tai jotain muuta, niin täältä voi sitten niitä lähteä luomaan, niin ne tulee tonne ja niitä voi sitten hyödyntää. Ja jos haluatte jotain hintalaajennuksia tehdä, niin niitäkin voi tehdä. Ja tämähän voi sitten laittaa, jos on jotain niin kuin palveluita tai jotain muuta. Se meillä nyt on tuossa tuo palvelut, niin se sitten kertoo, että mitä palveluita siellä tarjotaan, niin ne käytännössä tulee niin kuin tähän tekstimainoksen osioon, niin kuin tuossa näkyy, että palvelut. Niin siihen kohtaan niin se tekee sit mainoksista vähän isomman ja täytelämmän. Eli kaikki kannattaa ehdottomasti täyttää noin osiot, mitä tuossa tulee. Tietysti jos ei nyt näitä ole, niin ei niitä tarvitse täyttää, mutta kaikki, mitkä vaan pystyy tuossa helposti täyttää. Sanotaan sisältöpoiminta, huomio, teksti ja sitten nämä sivustolinkit on nyt vähintään se, mitä siellä kannattaa täyttää. Tämähän voisi huomiotekstissä sitten, tai itse asiassa tuossa ei nyt tuo liidikohta, mutta tämä on siis liidilomake. Ei itse olla käytetty tätä johtuen siitä, että se liidin laatu saattaa olla tosi heikko ja ihmiset ehkä enemmän tykkää tulla sinne sivustolle ja tutkia eka sen sivusto ennen kuin lähettää mitään liidilomakkeita. Siis ehkä, jos yhteenveton tuosta mainoksesta kaikki nuo laajennukset, jotka niin kuin omaan toimintaan sopii, niin kannattaa ottaa käyttöön. Kyllä. Jes, sitten päästään tänne signaaleihin. Tästä olikin yksi kysymys tullut tuonne chattiin. Mä voin näyttää sen tuosta. Eli tämä oli nyt Antin kysymys. Antti joutui lähteä kokoukseen, mutta vastataan nyt. Eli onko käsitystä, miten paljon PMaxiin annettavat hakuteemat ohjaavat mainonnan näkyvyyttä? Ja tuossa vähän ehkä alussa sivuttiin sitä, että niin kuin esimerkkinä, että silloin alussa kun tehtiin PMaxia, niin tehtiin monta elementtiryhmää, että saattoi olla vaikka 20 elementtiryhmää, kaikissa oli eri yleisösignaali, ja ideana on se, että me voidaan testata, että mitkä yleisöt toimii, ja sitten niin kuin päästään niin kuin tehokkaampaan sen mainontaan ja optimoidaan sitä kautta. Aika nopsaa huomattiin, sitten kun katsottiin, että mitkä yleisöt siellä niissä ryhmissä pörräs, niin melkein, jos meillä oli 20 ryhmää, niin 18 niistä oli ihan identtisiä, ja sitten ne 2 muuta oli melkein identtisiä. Eli käytännössä nuo signaalit on, mitä mä sanoisin, parhaassa tapauksessa suuntaa antavia, ohjaavia, mutta käytännössä PMax menee sinne, minne haluaa, eli niillä ei mun mielestä ole niin suurta merkitystä. Niin kauan kuin, että jos me nyt avattaisiin vaikka uusi sivusto, jolla koskaan ei ole ollut liikennettä, eikä siellä ole ollut Googlen tagia tai muuta, aletaan tekemään niin kuin ihan nollasta, niin sitten se voi olla semmoinen
vähän merkittävämpi signaali, että se on se niin kuin paikka, mistä se aloittaa. Kyllä. Eli käytännössä antaa niitä signaaleja Googlelle, että mihin se voisi siinä lähteä hakemaan suuntaa. Eli jos meillä nyt on vaikka tässä, niin tämä nyt voi laittaa vaikka tämä digimainonta ja jotain muitakin hakuteemoja sitten syöttää. Sitten, En sano, että noita ei kannata täyttää, mutta niin kuin vaan huomioi sen, että se ei ole sama asia kuin yleisö, johon se mainonta rajoitetaan, vaan se on vaan niin kuin vähän semmoinen, hei, please PMax, näitä mä haluaisin, mutta sitten se vähän niin kuin kuuntelee yhtä paljon kuin teini kotona. joo, nimenomaan, eli ne on signaaleja, ei kohdistuksia. Joo. Ja sitten täälläkin on näitä yleisösignaaleja, joita tänne voi sitten syöttää esimerkiksi, jos teillä on jotain asiakaslistaa tai jotain sivustovierailijoita, niin niitä voi tänne täppäillä. Niin sitten Google tavallaan ottaa niitä huomioon siinä mainonnassa, että niistä tavallaan saa sitä signaalia siihen, että millaisia ne asiakkaat mahdollisesti voisi olla ja pyrkii menemään niin kuin siihen suuntaan. Sitten täällä on näitä lisäsignaaleja, että täällä nyt voi täytellä näitä signaaleja niin aika paljonkin, että mihin se sitten haluaisi, että se Google niin kuin lähtisi sitä mainontaa niin kuin pyörittämään ja mitä se ottaisi huomioon, mutta niin kuin sanottiin, ne signaalit on hyvin erilaisia, että välillä ne menee sinne, välillä ne ei mene ja välillä ne vaikka meneekin, niin sitten saattaa silti mennä niiden ohi, eli se on hyvin tapauskohtaista, mutta niitä voi tosiaan testaa, että jos haluatte tehdä yhteen elementtiryhmään signaaleja ja toiseen elementtiryhmään, että laita ollenkaan signaaleja, niin voitte sitten vaikka vertailla, että kumpi elementtiryhmä toimii paremmin, että testaamista kannattaa tehdä välillä sitten. Ja sitten täällä on nämä demografiset tiedot, eli sinnekin voi laittaa, jos on jotain tiettyä ikää tai mitä liian haluatte tänne laittaa, niin sitä voi täydentää. Ja sitten täältä voitte, jos olette tehnyt se yleisön valmiiksi, niin täältä voitte sitten laittaa sille yleisölle nimeä ja tallentaa ja sitten käyttää uudestaan vaikka seuraavassa PMax-kampanjassa. Nyt ei tehdä tuohon mitään, vaan lähdetään tuolla ilman. Sitten täältä tulee tämä viimeinen vaihe, eli budjetti. Eli nyt pitää määrittää se päiväbudjetti, mitä me halutaan tuohon kampanjaan antaa. Niin katsotte, että se on sopivan kokoinen. Eli tämä nyt esimerkki vaan, laitetaan nyt tuohon vaikka se 50, kun siitä nyt oli puhetta, niin sitten saatte vähän tuossa, Google nyt vähän tuossa kertoo, mitä se voisi olla ja mitä konversioita sillä voisi saada ja mitä se konversio voisi maksaa ja mitä se sitten kulutus on. Nämä on siis ihan suuntaan antavia juttuja, niitä ei kannata ihan täydestä ottaa tuossa. No sitten kun se budjetti on määritetty, niin sitten vaan käytännössä täältä painatte ja sitten se pörrää tuossa jonkin aikaa ja sitten kun se on valmis, niin sitten vaan täältä julkaisette se kampanja. Jos siellä on jotain niin kuin virheitä tai jotain, mitä Google huomauttaa, niin sitten vaan käytte korjaa niitä. Ja sitten tästä voitte nyt katsoa sen näkymän, että mitä kaikkea te olette sinne määrittänyt, että onko kaikki ok vielä varmistaa tuosta. Ja sitten jos kaikki on ok, niin sitten vaan julkaisette tuosta se kampanja, niin se lähtee sitten jossain kohti pyörimään sitten. Eli voidaan nyt perutoi. Ehkä ei julkaista nyt. Joo, se ei ole tässä tarkoitus nyt. Sitten tosiaan vielä nopsaa katsotaan, että sitten kun se PMax on launchattu ja teille kertyy jonkinnäköistä dataa, niin sitten kun valikoitte se PMax-kampanja ja alatte käymään sitä läpi, että mitä se on tuonut ja mitä siellä tapahtuu, eli mitä dataa se PMax antaa, niin täältä vinkit-osiosta, eli valikoitte oikein kampanjan, sitten menette tänne vinkit-osioon, ja täältä pääsette vähän näkemään, mitä siellä on niin kuin tapahtunut. Täällä on niin kuin tämmöistä ihan perusdataa
kannattaa huomioida, että tämä aikaväli, miltä haette sitä dataa, ja sitten kun scrollaatte alaspäin, niin täältä tulee kaikennäköisiä ehdotuksiakin sitten, vinkkejä, mitä nyt Google haluaa, että teette. Välillä siellä voi olla ihan fiksujakin vinkkejä, joita voi käyttää. Niitä kannattaa käydä vähän katsomassa, että mitä se ehdottaa ja onko ne sopivia. Ja sitten, jos on jotain tuloksia tullut, niin niitä alkaa sitten näkymään täällä ja kannattaa täälläkin sitten laittaa oikeita aikoja. Niin täällä ehkä niin tärkeää on katsoa tämä, eli niitä hakutermejä, mitä Google on, missä se mainonta on oikeastaan pyörinyt, niin saatte siitä vähän tietoa. Eli jos meillä on nyt vaikka tuo klikkaukset tuossa, täältä voi tosiaan vaihtaa, täällä on näitä eri vaihtoehtoja, mitä halutaan seurata, niin klikkauksia vaikka, että okei, no, että mistä niitä klikkauksia on tullut sinne PMaxiin. No, niitä on tullut täällä Evenrue-termistöllä. Tässä päästy vähän katsoa tarkemmin, jos siellä on jotain muutakin, mutta tämä on vähän niin kuin se kategoria. Ja paljon niitä klikkauksia on tullut. Ja jos haluatte nyt konversioita katsoa, sitten vaan tuosta otatte konversiot. Ja jos siellä on konversioita, niin sitten ne näkyy täällä niistä hauista, mitä on tehty. Ja välillä siellä on luokittelemattomia, niin niitä ei sitten näy, mutta tuosta saatte vähän tietoa siitä, että mitä siellä käytännössä tapahtuu tällä hetkellä. Jes, oliko sinulla Tommi vielä jotain tähän? Ei, mä ajattelin vaan, että jos hypätään sitten tuonne Presikseen nopsaa takaisin ja sitten jää vähän aikaa kysymyksiin vielä, niin pyritään pysymään aikataulussa. Eli tässä nyt jotain tämmöisiä vähän niin kuin yhteenvetona ehkä jo, mitä tuossa käytiin läpi. Eli best practice, valitse itse mainonnassa käytettävät videot, jos et, niin Google luo niitä puolestasi. No, tämä voi olla hyvä tai huono juttu. Monet kumminkin haluaa valita ne itse. Budjetista puhuttiin, eli varmistaa, että on riittävä budjetti. Ja vaikka poikkeuksia on, niin ehkä meidän semmoinen suositus on, että 50 € vuorokaudessa plus on turvallista. Mutta voi olla pienempikin niin kauan kuin tapahtumia on riittävästi. Verkkokaupoissa kannattaa ehdottomasti hyödyntää tuotefeediä, eli kytkeä se mainonta sinne kauppiaskeskukseen ja saada sitä tuotemainontaa shopping-verkostossa. Verkkokaupassa kannattaa pitää laskutussimujen se URL-laajennus päällä. B2B-puolella tai palveluissa harvemmin se on ehkä toimiva tapa. Ja sitten kun laitetaan kampanja käyntiin, niin on tärkeää antaa sille tarpeeksi aikaa. Eli käytännössä tämä on ehkä se, niin kuin, varsinkin kun tekee mainontaa omalla rahalla, niin kädet hinkuu niin kuin säätää nuppeja namiskuukkeleita sinne tänne, koska oma raha siellä palaa koko ajan, tiedän tunteen. Hyvin tärkeää olisi, että okei, meillä on tämä strategia, me ollaan tehty sen mukainen kampanja, niin pistetään se käyntiin, sitten istutaan käsien päällä se 4-6 viikkoon ennen kuin tehdään mitään. Tietenkin, ja varsinkin mitä pienempi budjetti on, mitä vähemmän tapahtumia, niin sitä enemmän aikaa sille on annettava. Sitten jos sulla on iso budjetti, sieltä tulee heti paljon tapahtumia, niin sä voit vähän nopeammin ehkä tehdä sitten seuraavia päätöksiä muuvei. Mutta tämä on hyvin vaikeaa, mutta hyvin tärkeää. Yleisiä tämmöisiä niin kuin ongelmakohtia, että miten sitten voidaan säätää sitä, tai törmätään ehkä siinä PMax-mainonnassa. No, yksi on, se tekee niin kuin liikaa display-mainontaa, mikä yleensä johtuu siitä, että PMax ei oikein välttämättä ehkä löydä niitä tuloksia, ja sitten kuitenkin haluaa käyttää sen budjetin, niin sitten se on helppo laittaa sinne loputtomaan display-verkostoon. Tässä voi niin verkkokaupoissa testata esimerkiksi semmoista, että tekee sitten niin kuin pelkän feedi, elementtiryhmän tai kampanjan, eli ei tehdä ollenkaan niitä mainoksia, kytketään vaan se tuotefiidi siinä, ja käytännössä niin kuin pakotetaan se olemaan niin kuin vaan osa PMaxia, että sitten se toimii vähän sen vanhan smart shoppingin tapaa. Harvemmin ehkä
tulee se, että se ei tee tarpeeksi jälleen mainontaa. Se on ehkä, voi olla silloin indikaatio siitä, että toisaalta niin kuin se löytää niin kuin, tuloksellista yleisöä niin kuin suoraan, ei tarvitse tehdä sitä. Silloin voi testata niin kuin jotain dynaamista remakampanjaa tai YouTuben jälleen mainontaa, ja jos on verkkokaupan, niin siihenkin voi kytkeä feedin. Sitten yleisempi ongelma on se, että PMax niin kuin tietyllä tapaa tekee liikaa sitä jälleen mainontaa, että kaappaa kaikki brändätyt haut. Siitäkin vähän käsiteltiin, eli monesti se on indikaatio siitä, että on ehkä liian tiukka tavoite, ja se on niin kuin PMax on koira hyvin lyhyen narun päässä, ja silloin se vaan kaappaa kaikki niin kuin helpot kaupat sieltä pois. Ja sitä voidaan niin kuin, esimerkiksi parantaa sillä, että tehdään joku perus standard shopping-kampanja, tai sitten liidien hankintapuolella perushakukampanja, jossa tarjotaan vaan reilusti enemmän niistä avainsanoista, ja sillä tavalla saadaan tuloksia niin kuin Googlen sisällä jollain toisella kampanjalla, niin sitten PMax niin oppii siitä ja lähtee ehkä sitten oikeaan suuntaan. Brändihaut voidaan lisätä negatiiviseksi, ja sitten voidaan käyttää sitä, ettei vaan hintatarjouksia uusista asiakkaista. Et se on ehkä semmoinen, että näitä pitää testata sitten yksittäisiä tai useita muutoksia. Ja sitten vähän niin kuin samantyyppinen ongelma on se, että se kampanja ei skaalaudu. Eli se on monesti sillä tavalla, just jos se kaappaa kaikki ne brändätyt haut, niin vaikka me lisätään budjettia, niin se ei välttämättä käytä sitä, tai sitten jos se käyttää, niin se vaan samaa yleisöä pommittaa enemmän. Eli ei pystytä niin kuin tuottavasti nostaa sitä budjettia. Ja silloin meidän ehkä fiksaukset on vähän samantyyppisiä, että voidaan muokata sitä hintatarjousstrategiaa, annetaan sille pitempää siimaa, lasketaan ROAS-tavoitetta, nostetaan CPA-tavoitetta, ja se voi sitten, tai aika monesti fiksaa tilannetta. Jes, kysymyksiä saa esittää, eli sana on teillä, me pyritään vastaamaan. Ja, all right. Sitten, tarkoittaako jälleen mainita samaa kuin uudelleenmarkkinointi, remareta? Joo, kyllä. Nämä on kaikki synonyymejä. Eli tarkoittaa kaikki samaa asiaa. Saako PMax-kampanjassa poissuljettua hakutermejä, jos ne on täysin vääriä? Mitäs Jaspal tohon? Aikaisemmin se on ollut hyvin haastavaa. Se täytyy käytännössä tehdä sieltä Googlen puolelta. Eli Googlelle pitää itse ainakin täyttää semmoinen niin kuin lomake ja kertoa, että haluat tätä avainsanaa tuonne kampanjaan. Hyvin harvoin ollaan sieltä mitään suljettu pois, eli jos se haku on niin kuin väärää, niin sitten kannattaa ehkä katsoa, että onko siellä niitä niitä hakuteemoja laitettu jollain tapaa niin kuin väärin, tai onko se sivusto jotenkin semmoinen, että se Google ei osaa sitä lukea, ja jos sieltä tulee niin kuin paljon, niin sitten ehkä jopa suosittelee sitä perushakukampanjaa, koska siellä pystyy tosi näppärästi sulkemaan kaikki vähänkään epärelevantit haut pois. Joo, ja luultavasti tämä voi olla hyvä miettiä, että mistä se saa ne täysin väärät haut. Onko siellä niin kuin se URL-laajennus päällä, jolloin esimerkiksi jos sulla on paljon vaikka blogikirjoituksia, niin sieltä voi löytyä mitä mielikuvituksellisempia hakutermejä, niin sitten voi esimerkiksi hyödyntää sitä URLi Exceliä tai taulukkoa, että annetaan ne URLit sitten johon halutaan sitä ohjata. Sitten jos ne taas
on vaan vaikka etusivulle tai fiksuihin urleihin, niin sit voi tietyllä tapaa käydä läpi sen sivun, että mistä se löytää ne, että esiintyykö niitä sivulla, niin sekin voi olla semmoinen fiksaus, joka toimii. Ja jees. Muuten täällä sitten, jos otetaan, oli toi, että kannattaako luoda useita PMAX-kampanjoita, no niin tähän me vastattiinkin jo, mutta siis kyllä, se on ihan toimiva strategia. Ja jes, onko vielä kysymyksiä? Ei mitään. Jos ei ole, niin me mentiin vaan pari minuuttia yli ja tosiaan, jos teille tulee jotain tilannetta, haluatte keskustella tarkemmin PMAXista tai Google Ads-mainonnasta tai digimarkkinoinnin kehittämisestä, niin tarjotaan nyt tämmöistä ilmastosparraussessiota, eli otetaan joku puoli tuntia tuntikalenterista ja keskustellaan sitten siitä teidän mainostilistä ja tavoitteista ja katsotaan, että onko siinä semmoista, missä voidaan niin kuin heti antaa jotain vinkkiä tai olla avuksi sitten jatkossa. Niin saa olla yhteyksissä ja tosiaan kiitos paljon, oli mukavaa, että oli moni linjoilla ja tuli hyviä kysymyksiä ja toivottavasti saitte vastauksia. Muuten meidän puolesta oikein paljon kiitoksia ja mukavaa viikon jatkoa. Kiitos. Moi. Moi.